No niin, tulin tänne kellaristudioon niin kommentoimaan näitä ajankohtaisia asioita ja tämä ehdotus tämmöisestä yleistuesta, jolla korvattaisiin asumistukea ja toimeentulotukea brittiläisen mallin mukaan, niin tämmöisistä ehdotuksista tulee todellakin orpo-olo, eikä suinkaan käsitystä, että nyt tässä ollaan meidän kitueläjien kannalta hyvällä asialla liikkeellä. Niin tämmöinen yleistuki olisi heti alkuunkin liian kapoinen ja sitten ajan kanssa sitä pienennettäisiin niin, että se ei riittäisi sekä asumiseen että elämiseen, vaan jompaan kumpaan. Eli telttaan muuttamista suosittaisiin ja sitten jonkinlainen kitu rahaa ja tämmöiset nälkäjonot ja näin, että ymmärrän kyllä nuorempien kannustamisen opintoihin ja työntekoon, mutta koulutuksessakin on hankaluuksia, jos on vähävarainen ja tätä hankaloitetaan samalla kovasti, mutta heidän kannustamisensa ymmärrän nuorempien kannustamisen, mutta me 50 plus ikäiset pitkäaikaistyöttömät olemme toivottomia tapauksia, vaikka olisimme kuinka aktiivisia ja meitä ei saa kepittää, vaan armoa meille kurjille. Armoa, armoa, armoa. Ei keppiä ja kurjuutta. Kiitoksia.